poissa olevia haukkuja. Video on päällä. Sitä kiroilla nyt enää. Tai me aloitellaan tässä. Mä kerron vähän tuosta Moskovan tilanteesta tällä hetkellä, niin kaikki tietysti kaikkikin tiedät. Eli noin, siellä on tänään neljäs kierros menossa ja vielä oli vapaa päivä. Ja ensinnäkin noin, jos katsotaan mitä noin on arvioineet noin muut lehdet, mikä on mahdolliset voittajat ja mitä ne muutamia ennusteita on tullut, niin mä tuossa katsoin, että C-Spacella oli aika laaja 1000 tiedustelun niin kuin lista, joka oli tehty sitten tietokoneella käsitellyssä. Ja tällaisia systeemeitä, että kuka voittaa, niin on oikeastaan 3 ryhmää löytyy siitä. Ja on tämmöinen kuin Caruana, Nakamura ja sitten tuo Giri, jotka ovat siellä
noin 17 ja 19 prosentin luokassa sen tuloksen perusteella. Toi on parhaiten Karuana 19 ja sitten on Nakamura ja Kiri. Sitten on toisena ryhmänä on tommonen on niin kuin yllättäen, niin siinä on toi Aronian ja Topalov, jolla ennustetaan tuommoista 15 prosentin mahdollisuutta voittoon. Ja sitten on häntäpäässä on Anand, Kajakin ja Svitler, jotka ovat siellä 5-7 prosentin alueella, eli ihan omassa alhaisessa kastissaan siellä. Tämä oli siis tämmöinen yleinen niin kuin tiedustelu, ja sitten kysyttiin noilta toimittajilta, jotka on alan seuraajia tuolla tavalla, niin tämä lista oli suunnilleen tämmöinen, että kärjessä oli Nakamura ja Caruana ja sitten noin Aronian yllättäen. Ja ne oli suunnilleen kanssa siinä 17-18 prosentin mahdollisuus heillä voittaa. Kiri ja oli vähän alempana ja se oli jossakin 15 ja sitten oli nämä neljä alinta olivat Karjaakin, Anand, Svitler ja Topalov. Ne oli siellä 6-7 prosentin luokassa, että silloin jakautuma meni näin. Eli Nakamura ja Caruana on niin suosikeita ykkösiä, Kiri on ehkä sitten selvästi kolmas, Aronian ehkä neljäs, näin voisi karkeasti ajatella. No sitten tästä tiedusteltiin muitakin asioita. Tiedusteltiin, että mikä on todennäköinen voittajapistemäärä. Ja siellä ylivoimasta se käyrä meni sillä tavalla, että se lähti jostakin tuolta 12, niin siellä ei ollut juuri mitään, mutta sitten sanotaan, että 9 ja 8,5 pistettä on se pistemäärä, millä voitetaan tuo turnaus. Tai ollaan ainakin hyvin lähellä voittaa. Montako peliä se on pelattu? 14 pelataan. Eli se on aika korkea määrä. Nämä kaksi oli tuli yli muiden selvästi siinä kaussikäyrässä, mikä oli tuolla Chespeisillä. No sitten sieltä kysyttiin tämmöisiä, mikä on tasapeliprosentti, niin se on pelaajittain. Me kysyttiin jopa näin, oli sillä tavalla, niin siellä oli pikkuisen eroja pelaajien suhteen, mutta mä sanon, että keskimäärin liikutaan alle 70 prosentissa. Tuossa sanotaan 58, joskin 66 prosentin alueella tasapeliprosentissa, joka on sitten niin odotettavissa oleva. Ja sitten tässä oli vielä joku. Tämä ei ole ehkä niin tärkeintä, mitä tässä nyt oli vielä. Niin siis tämä, että noin tuleeko voitto suoraan vai joudutaanko mennä niin kuin tuollaiseen tiebreak-kilpailuun, niin 3/4 ennusti, että voitto tulee suoraan. Ja sitten tiebreakia ennusti niin kuin vajaa 1/4, 23 prosenttia ja 2 prosenttia ennusti vielä, että tulee pelaajien keskenkin joudutaan pelaamaan sitten tämmöinen jonkinnäköinen playoffi, että saadaan pelistäkin selvää. Ja tämä oli niin kuin suunnilleen nämä ulkomaalaisen Chespeisin, joka on pääkonttori Hamburgissa, niin noin on sen ennusteen. Okei, no sitten tämä meidän oma ennuste. Siellä nyt katselin juuri ennen kuin mä tänne lähdin, niin tilanne on sillä tavalla, että siellä on äänestetty Caruana 3, Karjaakinia 3, Svitleria 3, Anandia 2, Aronionia 2. Että tässä on muita ei ole äänetty ollenkaan. Että esimerkiksi Nakamura ja Kiri ei ole saaneet ääniä eikä Topalo ollenkaan teiltä kertaa. Ja nyt voitte sitten tänään vielä äänestää, että jos haluatte äänestää niin voittajaa, niin se maksaa 10 se arpa. Jossakin sitten tässä sanoihin on vain mukaan muassa. Ja tämä ihan lyhyesti, ne pelithän pelataan siis Moskovassa, ne pelataan siellä Central Telegraphin vanhassa rakennuksessa, se on joskus tsaarinvallan aikaa jo rakennettu. Se on Tverskaja Uulitsa 9 muistaakseni, se on ihan entinen, jos siellä Moskovassa käydin, niin se vanhan
samassa korttelissa, missä on se vanha National Hotel, niin siinä oli ensin sellainen inturisti, niin se on inturistin vieressä, mutta inturisti on pudettu. Ja siinä on se McDonaldsin pääkonttori nykyisin. Se oli Neuvostovallan aikana se Tverskaja uuditsa, niin oli Korkikatu, eli se oli Moskovan ihan pääkatu. Lähtee siitä Plossa Revolutionilta, eli vallankumouksen aukiolta. Kohden Tverin kaupunki ja siitä se on nimen saanut. Muuttuu sitten Leningradin valtatieksi myöhemmin sitten. Ja se, mikä on majoitettu, noi pelaajat, niin on semmoinen kuin Four Season Hotel, eli 4 vuoden ajan hotelli. Todellisuudessa se on se ikivanha hotelli Moskova, joka on venäläisen museo ja tuon metropolin välissä, siinä ennen punaista toria. Ja noin, tämä hotelli Moskova on semmoinen paikka, joka ei päässyt ulkomaalaisia ollenkaan, vaan siellä majoitettiin silloin Neuvostovallan aikana ainoastaan niin näitä, jotka vierailivat Moskovassa, jotka olivat puolueen jäseniä. Tuli puolueen jäseniä pyytetty hotelli. Kirjard Zeitel, joka se on siellä E-Forsissa, se on saksalainen hotelliketju ja se on varmaan ihan. Joo, se on varmasti saneerattu upeissa. Se on Kirjard Zeitel. Siitä hotellin rakentamista voin kertoa yhden hyvän jutun, että silloin kun sitä rakennettiin joskus 40-luvulla, niin Stalinhan oli valtansa kukkuloilla ja kaikki Moskovan julkisten rakennusten julkisivut hyväksytettiin Stalinilla. Tämä on valtavan iso hotelli, se on koko korttelin kokoinen. Ja noin, kun hyvin tiedätte, niin Stalinhan työskenteli öisin. Piipumies teki töitä silloin ja kirjoitteli niitä nimiä niihin tappomääräyksiin, mikä kirjoittikoon. Ja noin, he olivat vieneet sille hyväksyttävästä Moskovan hotellin julkisivupiirustukset sitten noin hänen esittelijänsä. Ja siellä oli 2 vaihtoehtoa, A ja B. Mutta se oli vahingossa laittanut niihin kumpaankin hyväksymismerkintänsä, niihin vaihtoehtoihin A ja B. Ne just oltuneet mennä kysyyn sitten, että kumpaakaan herra kenellä se mahdollisesti tarkoitti. Ne rakensivat sen sillä, että siellä on sen punaisen julkisivu on ihan erilainen. Ja 2 julkisivua tehtiin sen vaihtoehdon A mukaan ja vaihtoehto B mukaan tehtiin 2 julkisivua. Mutta ne toteutti päätöksen kirjaimelle. Joo, mutta tämmöisiä voi sattua. Mä uskon, että tämä on totta. Se näkee siinä, kun kiertää sen korttelin. Ja tässä näin on. Ne on aika lähellä sitä ei siinä ole kuin 15 minuutin kävelemättä sinne pelipaikalla. Se ilmeisesti hyväksy sen. Ei Päitä pudonnut hyväksynyt. Rovi on hyväksynyt nimikirjoituksella molemmin. Ei Päitä pudonnut hyväksynyt. Joo. Se on varmaan tekijö suosittelija. No niin, me voidaan nyt määritellä tätä ohjelmaa, mitä mennään. Mulla on tuossa lehdissä on muutama tuommoinen näiden pelaajien keskinään pelaamia ja viimeisiä aikaisia pelejä. Ne voidaan tietysti katsoa. Sitten mulla on tuossa kyllä, tää on 3. Tai nämä pelit, mitkä siellä nyt pelattiin, jotka on niin kuin päättyneet voittoon, niin ne on mulla kyllä täällä niiden siirrot, että ne voidaan katsoa. Siihen on oikeastaan ensimmäisellä kierroksella toi Aanan onnistui voittamaan Topalovin. Se oli tätä anti-Berliinin muunnelmaa, eli se D3 sotilas tulee 4. siirtona siinä. Ja tää on nyt semmoinen muunnelma, jota on pelattu siellä jo 3 pelissä sitten. Tää on tässä ei ole, että Topalov tekee siinä virheen, ja aina pystyy pitämään sitten se voittoasemansa loppuun saakka. Ja toinen voitto, mikä oli musta niin kuin semmoinen aika kun voi sanoa, että Topalov oli virhearvion mukainen. Niin ei anteeksi tämä, mitä sanoin väärin. Niin tämä toinen voitto oli Karjakinin voitto Nakamurasta. Tämähän oli erittäin jännä peli. Tämä meni taasen niin kuin vähän eri avaukseen ja noin tämä lyhyempi peli, se voidaan katsoa. Ja sitten tämä nyt, mikä tuli viimeistämään voitto sunnuntaina, niin Topalovin toinen häviö, niin tuolle Aronianille. Topalov yritti siinä liikaa, hän niin kuin yritti väkisin voittoa ja jotenkin noin, että se koko homma meni silloin, että se oli 13 siirron jälkeen, eli 2 sotilas. Tai 1 sotilas meni siinä eteen ja 17 siirron jälkeen meni 2. sotilas. Ja tämä oli englantilaista neliratsupeliä,
jota esimerkiksi Karpo pelasi paljon aikoinaan. Niin noin, tämmöisiä voidaan katsoa, että mitä te haluatte valita ja kuka tulee taululle. Mitä sä haluat ottaa? Taulu. Missä sä syöt kamaa? Tai minkä niin? Harri, mitä katsotaan? Hyvä sana. Tuossa Markus tuossa tauluun. No voi, mä oon vaikka ekan puolesta. Ekan puolesta, joo. Partiot jumissa, ei pitä 3 tuntia. Joo. Mennäänkö sitten näin Moskovan peleihin vai? Joo. Nakamuran peli. Nakamuran peli ensimmäisenä. Se on tossa. Mä voin täältä tietysti lukea nämä siirrokset, niin että se on helppo mennä silloin. Mä toivon tätä analysoida sitten sieltä, mä en ole tätä paljon ehtinyt analysoimaan. Totin nämä mukaan, niin kun näin voi varmasti joutua. Eli Kariakin Nakamura, tämä on daami intialaista. Ja tämä lähtee tuosta kirjan D4 ratsu F6 ja C4 E6. Sitten ratsu F3, B6, G3, lähetti A6, B3. Täytyy sotilas turvata tuosta. Sitten tuli toi lähetti P4 sakki. Tässä on semmoinen tässä kuningatarintialaisessa, että se on se Petrussonin muunnelma, jossa pelaa tuon A3 heti varassa vaiheessa, estää tämän siirron juuri, mutta tämä on sitten makuasia, kun näitä pelaajalla. Hyvin tavanomainen muunnelma tämäkin on. Ja sitten tuli lähetti D2. Hän palasi sinne E7. No, mutta ollaan se lähetti tänne, ettei se pääse B-kohtaan. Joo. Sen se saa aikaa. Ja sitten tuli lähetti G2 Raakelta. Karjakkinen vielä sen sinne. Ja D5. Tämä on hyvin keskeinen siirto tässä. Se isketään kerran pois. Ja E-kotilalla takaisin. Eli tämä näyttelee melkoista osaa tuo D5-sotilasta näissä peleissä yleensä. Tornitokset kummaltakin. Valkea ensimmäinen, sitten musta. Ratsu C3. Eli siirtoja ratsu PD7. C6 olisi tuossa ollut mahdollinen. Kuningatar C2. Tämä viedään tässä usein tuohon C2 tässä avauksessa. No, se, että palaako C6, vai yrittääkö aktiivisesti palata C5? Niin on, joo. Se on tietysti, kun tämä lähetti on täällä, niin tämä varoitti Espoon sotilasta. Joo, se on ihan totta. Torni E8. Eli siellä puolia voi linjata, jolloin torni tulee kyttää. Ja torni FD1. Pelaa Karjaakin. Ratsu F8. Tarkoitus on tietysti ratsu tuonne G6. Mä en tiedä, onko toi kovin hyvä ajattelu. Mutta mieltä olet sä enää. Mietin vaan sitä, että jos tässä lähtisi pelaamaan niin aktiivisesti, niin tämä torni on siirtynyt hyvin siinä painostamassa. Kyllä. Paraki varmaan. Tämä varmaan olisi joku vaihtoehto. Joo, ehkä vaihtoehto, joo. Ehkä se pitää vielä sen C5 repertuaarissa myöhemmin. Näin on, joo. Saattaa pelata niin. Ja sitten tuli ratsu E5. Valkeilla on toi Karjaakin ja mustilla on toi Nakamura. Eli tässä tuli tuo hetkinen, missä siihen ratsu E5, joka on valkeen siirto. Lähetti P7, se palauttaa sen lähetin sinne isolle halkasijalle. Ja toi pelaa taas sen lähetin C1, tuo Karjaakki, se haluaa sen B2 varmasti tuossa puolella. Ratsu E6,
Eli se tuli TF2-T6, se on parempi paikka kuin G6, koska se vaikuttaa keskustassa paljon laajemmin alueella. Ja tähän tuli lähti P2, kehityssiirtoja. Lähetti D6, pelasi Nakamura. Silloin pikkusen ahdasta sen kehittely tuossa Nakamuralla. E3 tuli Valkealta, Karjakenilta. Ja nyt tuli A6 sitten tuolta Mustolta. Tätä kommentoi tätä peliä siellä, kommentoi paikalla tuo Rammik, ja se sanoi, että noin Karjakin pelaa niin kuin Karkov, että se pelaa pikkusen niin kuin kiristäen koko aika ruutuja. Että se ottaa ruudun sieltä toisen täältä, että sinne ei sitä niin kuin, ja Nakamura joutuu niin kuin kohta tekemään jotain, että saa niin kuin tilaa itsellensä. Karkovhan käytti tätä paljon Hortonta vastaan, että tätä punikorjapaliikkoa. Ja tähän tuli ratsu E2, on valkeen siirto, tähtää johonkin muualle. C5 tuli sitten sieltä, Nakamurat. Olisitko tehnyt sama? Siihen se on se mustan peli on tähän tässä. Tai sinne tornikartta seittää sinne pohjalle. Se on hyvä tai se on huono. On hyvä tai huono. Niin. Joo. Kyllä. No, D lyö C5. Ratsu lyö C5 sitten siitä E6. Ratsu. Ratsu lyö C5 siitä. Joo. Tässä olisi löynyt sotilaa. Joo, niin se on. Näissä saa paremmin. Kyllä. Harmi, ettei ole kilattanut kaverin. Kyllä se ei ole, mutta sotilaan on myös parempi tässä. Onhan tämäkin hyvä palkkeita. On varmaan joo. Mutta tässä nyt jotain hyvää mustallekin. Toki jotain. Nyt ratsuloidun jälkeen niin toi G4 ruutu tulee nyt valkeen mustalle, mutta toi lähetti B2 on aivan hirvittävän nappua siellä tähtäilee ja D4 ratsu varmaan F3 kautta kävelee D4 ja F5 ja vielä ruutu on ratsuloidun tai joo, mutta niin ja toisen mutta se E5 ratsu nyt täytyy. Se palautettiin D3 ja siitä. Siinä, joo. Kyllä. Ja toi oli, otti sitten tämän ratsun, C-ratsun ei lyönyt, tuota ratsua voi olla sen E4. Siihen niin kuin... ei kun... Mustalla se, joo. Noin. Siinä on hyvä vastapäätö. Ehkä uhka on ratsun E4. Joo. Ja Valkeen teki torni AC1. Ylmästi vaan näin. Karja oli laskenut pitemmän. Torni C8 tuli mustalta. Mikä se ratsu G4 on? Ratsu pitää kuitenkin jatkaa. Ai niin, sori, mä en näe sitä. Eli kuhollinen paikka ratsu tuli D3. Oh, joo. Ratsu G4 on isku ilman. Niin on. Ja tota, kuningatar meni P1 tässä. Mitä paikka ole? Se ei se huono paikka ole. Siinä on pitkä hallin siellä. Siitä pääsee moneen vierätystä. Nakamura palasi kuningattaren E7. Eli sillä se valmistelee hyökkäystä E-linjaa myöden. Ja tota... Siinä joskus ehkä tulee ratsu F2. Nyt on pelattaa sen Karjakin pelas. Tärkeä pelas tuota lähetin D4. Kyllä hän suojaa E3. E3 joo, koska sieltä on paineita tulee siihen
Ratsu uhka lyö tuonne EF2 esimerkiksi. Joo, kyllä se roikkuu. Joo. Isenkin, mutta... Niin voi varmaan putkittaa tuonne lähtee. Joo. Tornin löi se yhteen, tuo Nakamura löi yhden tornin pois. Ja Karjaakin otti sen tornilla. Sitten tuli B5 Nakamuralta. Ja B4 tuli taas sen Karjaakinilta. Siinä on daami suojaa sen, että ratsu, ei siinä mitään hätää. Estää sen etenemään. Niin oliko tääkin jopa jonkinlainen? Ei, kun ei tuu P4. Oliko se jonkinlainen uhka pelkkä? Valkeen. Se estää myös mustan P4. Joo, ja ratsu tulee jonnekin C3. Niin. Joo. Erikoisesti tuo lähetti, että pääsee K6. Joo. Sitten myöhemmin. Ja tähän tuli ratsu. D7, siis F-ratsu sieltä. Ja nyt toi varmasti tuon PDD sotilaan otti A3 siihen taakse vielä tuo Karjaakin. Karjaakin ei pitänyt mitään kiirettä tässä. Niin oli molemmat sai ruutuja tänne. Kyllä. Nämä on sivustolla. Sitten edelleen ratsu F8 tuli. Mutta mistä se pyrkii jo sitten? E6. Lähetti A1, pelasi nyt Karjaakin. Nyt olisi tämän daamia sen eteen erityisesti. Ratsu E6. Nyt daami A2. Sitten se on kuninkaan linjalla siihen. Vaikea olla pelaamatta tuohon työhön. Voiko pelaa tuossa? Joo, mutta ehkä tuossa on varmaan on jotakin, mitä me ollaan ajateltua. Lähetti C7 pelastua Nakamura. Siitä on ilmeisesti tuo B6. Ratsu D4 tuli tuolta Karjaakinilta ja lähetti P6 tuli sitten Nakamuralta. Eli siinä kun on kovat rihjat tuonne valkeeseen päin otettu. H4 on nyt sitten Karjaakinin avaa sillä oikealla linjalla. Ja nyt tapahtui pelin ratkaisu. Nakamura siihen. Mitä te tekisitte? Ainakin mä miettisin ratsulle G3. Joo. Ei, niin. Kyllä se tulee mieleen tulossa, mutta toivon sitten riittävä. Eikö se ole hyvä? No kokeillaan. Se on niin. Nakamura tekikin. Koska itse on hirveen. Niin, tässä musta on kyllä tehtävä jotain, koska muuta. No sitten toi Krannikkikin sanoi, että noin. Tämä painaa sitä aika pitkälle. Joo. Se jotain on tehtävä. Se oli siitä sotilalla pois ja sitten sen jälkeen... Ratsu syö ratsu. Joo, ratsu syö ratsu. Ratsu löi D4. Ja sitten lähetti lyö D4. Lähetti lyö D4. Veti sieltä ja sitten Elmeri lyö D4. No. Nyt sai hyvän sakin. Nyt sai sakin siitä justissa. Annatko hevosen vai torni? Niin. Ei, torni ei ole vieraskuissa, mutta jos pelasit... EF2. Tänne tullaan tuolla. Entäs nyt? Kai se on syötävä se pollo pois. Tullaan tuon. Noin se meni. Niin.
niin te olette nähneet tämän pelin. Niin en mä ole. Tonne se 7 ja nyt se on sitten kysynkin Nakamura vaikeuksissa. Eli se oli virhe. Tuo laskenut pitemmälle Karjakin tuon tilanteen. Hän on näynyt näkemättä varmaan tämä tonne se 7. F5 tuli Nakamuralta tähän sitten niin kuin estämään. Tota. No, on vaikeaa tämmöiset pitkät tehomissiirrot. Nähdään etukäteen. No tietysti toivottiin, Karjakin otti sen, lähetin sieltä Ilmaisen lähetin pois. Niin tässä oli nyt materiaali, oli näin. Se oli varmaan siinä se. H6 tuli vielä Nakamuralta. Lähetti, löi nyt D5 siitä. Siinä sakkas samalla kuningas H7. Lähetti palas G2. Jälkeen torni E2. Mikä, minkä siirron teki sitten? Ajattelin, että yksi houkuttaisi. Puikossa Sergei Karjakin palun World Cupin voittaja. Eikö näyttää pyyksi on hyvä? No se on hyvä sitten ja sen jälkeen tuli Nakamuralta karvasta käyttää. Tämmöinen peli oli tämä. Se Kurmeen siirto ei ollut oikein hyvä. Ratsulla oikein 3 vai? Niin. Epä sanoa, että mä miettisin sitä. Harjoitin. Sillä voittaa vain naisten maailmanmestaruuden sillä siirrolla. Kurmeen siirroin. Joo. Tota. Mitä sillä voi nykään tehdä? Jos sillä olisi saanut vaikka sekavuuksia, niin se olisi ollut hyvä onne. Siinä asemassa. Katsotaanko tämä Anandin voitto tuosta Topaluvista. Siinä on, on se Berliinin, Antti-Berliinin puolustus, niin, niin on tota, se tulee taas käyttöön teillekin. Tämä on semmoinen hyvin yksitoikkoinen avaus, kun voi olla, se on Carlsenin mielialaus. Sen aikanaan toi Arjen on sen löytänyt. Kramnikierron Kasparin väliseen maailmastelun johtanut, kun se oli kastunut Kramnikin etunäntäjä. Tarkoitus oli estää noin Kasparin D4 jälkeistä. Eli E4, E5, Ratsu F3. Eli Anandia. Anandi on valkeilla ja Topalov on mustilla. Sieltä ja sitten on tuli toi D3. Näin. Tää on niin sanottu anti-Berliini. Berliini, normaali Berliini menee vähän toisella tavalla. Ja tota, lähetti C5 on tässä yleisin vastaus, kai siinä muitakin mahdollisuuksia on. Tää tornit, valkea tornittaa välittömästi. D6 pelaa musta. Ja nyt tulee taas tämmönen kuudes siirto kuin ratsu BD2. Tämä on aina jonkinnäköinen huutuus. Muita siirtoja on tässä kanssa, on H3 on yksi, C3 ja tämmöisiä on löytyy, että siinä on eri tapoja pelottaa. Ja tota, tähän musta tornitti. Sitten tulee tuo C3. Eli tämä tähtää tuon D4 siirtoon. Tää on nimittäin sotilarakennelma. Ja tota, musta teki ratsu E7, eli siis C6 E7 tuli ratsu. Tavallaan se ampuu nyt tyhjään toi lähestys vähän. Ja tota, eikä siinä on kaksaria vaarassa tonne syntyy. Sitten tuli D4, eli joustavasti mennään heti eteenpäin. E lyö D4 ja C lyö D4. Ja sitten tota, mennään sinne lähetillä P6. Torni E1. Valkeilta turvataan se E4 sotilas. Lähetti G4.
nyt Mustalta. Toi on hyvä siirto. Toi H3 on ollut tuossa kanssa yhdessä vaiheessa. Se on aina pelassa tota Paruanaa vastaan tuolla kolmannen kierroksella toisella tavalla, kun se on H3. Tuolla lähtikin 4-1. Ja Espanjassa muutenkin, niin lähtikin 4-1 on hyviä. Pyrkiikö se musta lyömään C5? H3 tuli nyt ja sitten lähetti H5 vai noin. C5 on sieltä tulossa kyllä. A4. V5 ei oikein tunnu niin hyvältä, kun olisi tullut varmaan tänne ainakaan A4 tuli sitten niin kuin Annandilta ja tämä kommentaattori sanoi, että tämä muutuus. Mä en pysy sitä samoin, mutta tähän varmaan tiedä. Eli tämä on nyt semmoinen uutuus. Tuli A6 mustalta ja Annand tekee Karpovin lähetin. Eli tulee se läpi ykkösen. Keskusta on mennyt, jotain pitäisi mustan tehdä. Joo, näin on. Ja tuota, katsotaan nyt vähän, missä me ollaan tuossa. Tuo, torni E8. A5 Annandilta. Lähti meni A7 siitä mustalta. Ja nyt tulee Karuanakin käyty, samoin se on DB3. Se on tämmönen, tavallaan tähtää tuonne G8, niin toi siirtyy muuta. Siellä on aika järkevämpinen paikka. Ja siellä on testamentti sotilas tuolla B7. Tästä ei tarvitse hakea. Kyllä se luottavasti haetaan. Ratsu C6 tuli tähän mustalta vastineeksi. Palas siihen. Olipa hyvä parava paikalle. D5, se tulee Annandilta. Ja ajaa sen sitten helkkariin. Ja se meni D4 sitten. Jätistään daamia. Daami pelähti niin hetkinen, että se lyödään kerran ratsulla sylyödään sitä. Mitä tää on lähetillä toista? No nyt sä ajattelet, että siellä on hyvin tilaa siellä, niin aina löysin B7. Tämä näköjään testamentti sotilaa ei nykyisessä paljon paina. Ei kyllä meikäläinen ole tuommoista uskota. Ei se kiinni. Se oli vähän yllättävä veto. Ratsu D7 tuli mustalta, eli tuota, Topalovilta vastaukset siihen. Ja valkea pelaa ratsu C4. Ratsu C5, se pelee edelleen niin keskustaan kohdassa D7 ratsu. Nyt on joutu lähtee tuohon C6 tuolla kuningattarella. Se on nyt se on hyvin tehokkaasti sijoitettu. Toi tuli sitten toi jatko tuo Topalan ratsu P3. Eli siinä on tämmönen puolihaarukka. Torni lähettiin. Mikä vika tässä tuossa? Tämä en tiedä. Se on näin. Uppos kuitenkin tämän. Joo. Tulisihan talomien takaisin. Vai onko siinä E8 jotain harmia? Tosi. Nyt uhkaisee kahteen kovasti. Joo. Että jotain tarvitsee tehdä.
mutta sanotaan konkreettinen tornisyö ratsun, tornisyö torni, niin tuleeko siitä jotain? Ei varmaan. Ei varmaan. Tehdään joku. No, siitä joutuisi laittaa jotain väliin sinne. Jäisen väliin. On tämäkin saattaa olla valkoisella hyvä. Se on ratsu musta ollut. Napit on tasaan mun mielestä. Olet ollut tasaan. Vaan B7 meni ja E4 meni. Mut tuota valkoinen, jos tulee vaihtoehto, niin putkettelee kamataari, niin sitten täällä on tämmönen monne. Se on varmasti valkoisella hyvä. Tämäkin. Täällä on hirveä heikkous. Sinne se kuitenkin meni ja torni B1 tuli sitten vastaukset sieltä. Ja Topalo, kun mulla on ahnen mies, niin noin se löysin lähetin. Katsotaan C1, se otetaan tornilla. Tähän tuli vastauksessa. Kummalla tornilla se on? Se on täällä B-tornilla, mikä tässä on. Torni B2 ja C1. Torni B8 tuli sitten niin kuin sieltä kuhataan sinne. Se on tää lähettöporin musta. Avoajasta. A6 on heikko. No. Oliko siellä hyvät napit kuitenkin? Toi otti aina sen A6 sotilaan sieltä heti pois. Palauta. Ei ole enää heikko. Ei ole enää heikko. Se vapari ja alasen sotilaan. Teikko poistuu. Joo. Tänne pitäisi saada jotain verkkaista, kun minusta häviää. Joo, se on ihan totta. Sinne se lähtee. Tässä noin kommentaattori sanoi, että olisi pitänyt lyödä aikaisemmin jo tuonne Pärsämisen siirrossa tuonne F2-ajetille. Tulla sakilla sitten tuolta B-tunnikatar H4. Mutta nyt se on noin mennyt aikaa, nyt se tuli kunnikatar H4 suoraan. Otkotti siihen sen. Tämä on vähän myöhään syntynyt tämä hyökkäys, mutta kuulemme noitten. Oliko heppa kai? Torni C2. Tuo on siis B2. Ja nyt torni lyö E4. Ja nyt tuli hyvä puolustus siitä vanhalta. Ja huutomerkin arvo. Tuli ratsu se E3. Mä en oikein tajua, että mä tässä, mulla ei ole tästä analyysiä, mutta noin, minkä takia se lähti daamilla tuosta H4 D8 sitten heti takaisin. Oliko se tuon C7 sotilaan? Se suojaa sen ja sitten vaan B2 tulee, kun peräryhmi pitäisi korjata jollain sotilaan siirrolla. Miksi lähetti ei lyö E3? No torjuu takaisin. Mitä katsotaan se. No nappulat vähenee varmaan liikaa sitten. No eikö torni voi? Sitten meillä aukeaa vielä kakkoslinjan puolustus täällä. Loppuu hyökkäys siitä. Ja siellä on toi takarivi on mustalla heikko. Musta on tää hyökkäys enää. Kuningatar tulee tänne ja palataan A6. Niin, tämä torni lyö C7. Mutta musta voi lähetin siitä esimerkiksi G6. No sit torni syö sotilaan. Eikö vaan? Joo, C7 sotilas pois. Ja uhkaa C2 Matti.
tietenkään mikään pakko varmaan. Voi tulla vaikka tännekin. Voi, mutta eikö se ole kahdella enemmän? On varmasti. Kahdella on mitä vaan luulta. Ei voi lähteä vaihtamaan kaikkia nappeja musta. Ei voi. Ja palautti sen daaminsa sitten vielä 8 ja... Ja tota... Sitten tapahtui jotain muuta. Kuningalta tuli C4 nyt. Uhkas edelleen, että C7 asiaa. Niin ja siinä on nyt nelosivilla kiinnitys, ettei voi lyödä B2. Näin on. Lähetti G6, eli se suojatorni. Nyt pelattiin, lähetti D3, valkea pelas. Otti karhuvin lähetin käyttöön. Noin. Toi siirtyi F4, tornillaan Topalo. Se otti sen lähetin pois sieltä G6. Ainakin. Musta se lähti parin pois. Oikein. Joo. Eikö se ole syö vaan? Joo, syö vaan. Eikö se ole hyvä? No, se on varmaan ihan. Tänäkö? Siinä se syö. Ja varmaan tuo löi. Tuo 7 lyö. Jos olisi tonne löys välissä. Mitä se on? Mä olen kiukkoa sitten kuninkaan. Siinä voisi tietää tuota sotilla, mutta jos löi torilla vaan. Ei kun daami on suissa, joo joo. No. Mutta jos löi koo seiskaan tai... Sitten on täällä välisotti. Joo. No, kuitenkin D3. Joo. Niin, täälläkin on suojattu. Ei se aina mitään. E3 tuli sieltä tornia. Torni palasi siihen E4, niin luettavassa lähetti. Sitten tuli A6 tuli valkealta. Mennään eteenpäin. Oma tekkoa. Kyllä se sotilas. DE8 on pakko se torni. Olisiko tuossa F5 ollut yksi korunnen kanssa, mutta en tiedä. F5, niin siinä varmaan lyödään se 7 sitten ja kaikenlaista. Tuossa siihen vaan noin, joo. Onko se varmaan lyödä, niin se 7 on. Torni CE2, eli C-linjan torni, tai tämän E2. Nyt on tornikaarinnet ja täytyy se turvata. Lähti meni P6 nyt siitä pois suusta. Jos tänne, niin tornilla vaan takas. Joo. Kuningatar D3 tuli valkeilta, vaihti pois. Torni A8. Siinä mennään niin kuin vastaanottaa sotilasta. Kuningas G2 valkeilta. Kuningas lähti yhden. Jos meillä mennä tonne, mutta ei varmaan ole tarvitse. Ja tuli daami A4. P3, käytetään sitä daamia sitten ensimmäisenä. Nyt ei voi lyödä A6. Niin, mutta ei toi tehnyt toi tapalo, se hätisti toista, toi tornin D4. Kato, kun se daami... Mitäkään ei toimi, kun tulee kun ratsi tuo. No. Mitä te nyt tekee sitten? Annan siirto. Tiedätte ketä olette.
Tiedätte, ketä olette? Ollako vai eikö olla? Eli ottaako kuningatar vai ei ottaa? Miten Markus ajattelet loppupeliä? En mä ymmärrä tästä mitään. Viimeisen asemaan on itse asiassa saavuttanut. Kyllä se otti sen kuningattaren aanan ja sai kysymysmerkin tämän analyysiin. Eli P3 lyö A4. Niin mun mielestä kyllä musta vähän niin kuin selviää se tässä. Joo. Vaimasta. Oliko se mikä se on parempi vaihtoehto? Mitäs tuommoinen? Sulkeus. Mutta eikö se putoa se, se A6 sitten? A6 putoa joka tapauksessa. Mutta sitten ratsu pääsee C4. Ja tuolla perärivillä on sama idea. Eikö se taksun tulo C4 ole kovaa? Olisi tämä sitten huono hyödä? No, tämä on, tää on niin kommentteja, joka tuli näin. Että sen takia mä sanan sanoin, että se oli, niin, oli kynnysverkki. Ja peli meni P lyö A4 ja sitten se torni lyö A4. Eikö se on D3? Näin se meni. Daamit on poistunut laudalta. Ja tota... Ratsu C4 tuli nyt sitten kai jo toi, mitä sä ehdotit. Tonni lyö A6. Nyt Anan teki kuulemma, tämä on huutomerkin arvoinen siirto, mä en oikeastaan ymmärrä. Teki tämmöinen siirron kuin A5. No, kato, on sinä se vitsi, että jos syö lähetillä, niin tulee torni A-linjalle ja niiläs pelastat sitten enää lähettiä. No, pääseehän lyömään D5. Siis mitä nyt? No, kun lähetti lyö A5, torni A1. Torni lyö D5, torni A2. Niin kyllä mun mielestä valkille jää hevonen kahta sotilasta vastaan. Joo, tää on, nää on helisemmässä. Joku ratkaisu on tähän pitää löytää. Eks A5 oli mun mielestä hyvä siinä. Sai huutomerkin puhua. Se on hyvä siitä. On vähän kaikkien huomioittamista. Vai mitä Raimo? En olisi huomioittanut. Ei meidän peleissä ole käynyt. Mulla tuli etiin vielä. Just sillä, että olisi tuo kiinnitys, kun menee syömään lähetille. Jos syö torta, menettää kvaliteetista. Jos lähetti menee muualle, niin tuota... Lähette tuli D4, siitä sitten D4, joo. No niin, nyt annetaan. Tuonne kiinnitetään tuolta kivasta. Sieltä juu, sinne niin, heti tonnilla sinne on. Tonne E8 sakki, tuli heti sieltä. Mikäs nyt on toinen hyvä hyökkäys siellä sitten tuon jatkeessa? Torni 7 hyvin vaan. Niin se kasitorni vai? Eikö ykköstorni? Ykköstorni, aha. No. Eikö siinä ole kuitenkin vaaroja ja torni kanssa? No ratsu estää vähän. Joo, ratsu sen auttaa. Ai niin se ei pääse D2, kun hevonen syö. Ei pääse juuri. Se on tärkeä mulla. Se tulikin tornilla C3 ja sitten... Niin se hevonen täytyy heti sitten muualle, se ei varmaan lähde. Se menee D2 ja hevonen sitten... Lähti kuitenkin. Torni C2, eli otetaan sieltä kanssa kakkoskivi. Ja nyt tulee hyvä puolustussiirto, ratsu E4. Vähän rakkaudet. Kukkaa matki. Kukkaako? No aina.
ainakin yritys. Joo, tämmöisen jälkeen uhkaa. Joo, siellä voi tulla Matti uhkaa tuon ryhmin niin nopeasti. Niin se kehittyy kyllä Matti, mutta epii siis nyt. Joo, katsotaan, se tuli tuohon. Ei, tuolko ne F6? Joo, tää oli ollut tää, se oli tästä muistaakseni huomautus, että F5 oli tullut pari. Se heppä lähti, että ei tarvitse lähteä. Nimenomaan se on, siis se pääsee F5 jälkeen kyllä G5 ja E6 kautta vahvoilla paikoilla, mutta silloin toi F2 putoo. Sitä vastaperäistä. Onko tuossa Matti kuvio tuossa? Tulee sieltä Matti, katso sieltä tulee F7. Tulee tuolta, no. Noin. Noin. Noin, noin sanoo. Kyllä Matti keskellä. Joo, kyllä. Hyvä. Niin, että kuusi täytyy silloin tehdä. Ja noin. No, se ei paljon pidätellyt tuossa nyt. Tuli H4 nyt valkealta, tekee tilaa kuningan nousta sinne. Sitten G5, pitää G5 ruudun. Torni syö A5 nyt. Okei, toista tornia sinne kaveriksi sinne. Torni F7. Tuli nyt sinne. Olisin tehnyt sen jo äsken. Aha. Sä tulis tuota H4 ja teen ruudun tuolla. Ei. Aha. Mustalta sotilas sinne. G5 tuli mustalta. H5 valkealta. Siinä tuukkaa torni kahden, joko 7 tai 6. Ja nyt torni löi F2. Oho. No, on pakko. Matti tulee loppu. Se on pakko, joo. Sitten ottaa ratsu tietysti. Ja torni A2. Torni A2, joo. Sitten F-torni F8. Kuka yhä siirron Matti? Yhä siirron Matti. Valkee torni. G6. No ei, tämä on valkee sakka. Musta sakka on tuossa. F2. Musta sakki. Kuningas H3. G4 sakki. Se lyödään pois. Sitten mistä seuraava sakki tulee? F5. Ja mitäs nyt tehdään? Kumpika luovat? Torni lyö F5. Sitten tota on huolehti. Kyllä jakeli päätty. Mitäs tässä nyt sitten tapahtuisi? Joku voisi kysyä, kumpi voitti, kun sä sanoit, että peli päättyy. Musta on oikein varaa vaihtaa sitä tornia, niin häviää kyllä. Joo, ei siinäkään mikään auta, kyllä se uskoisi, kun tapahtuu häviäisi on. Tällainen oli tämä tapaus. Eli tämä oli ensimmäinen Topalovin tappio. Sitten meillä on tuon kolmannen kierroksen peli. Eli sitten me katsotaan, oli tuo Topalov ja Aron Jan. Eli mä tein tän tänään täällä, kun yleensä katselin vähän tätä analysointakin. Ja tää on todella niin kuin englantilaista ja englantilainen neliratsupeli, jota on nimenomaan karpokreutikaali. Topalo ei ole pelannut tätä englantilaista, että se on siinä mielessä... Tästä nykyään tämä englantilaista ratsupeliä. Neljällä ratsulla, mutta tää on
Ja tota, toi käsitteli jollakin myrätymällä tavalla, mä en tiedä mikä se tapasten on tuolla toi Aron Jan. Tässä kuitenkin Topalovilla on semmoinen virhe tässä koko hommassa, että noin, se painaa päälle kuin yleinen syyttäjä, tuli hirvittävä paide saada voitto. Muuten putoat kato siitä kelkasta, jos sä pystyt, niin noin, hän ei huolehdi omasta puolustuksesta ja omasta asemastaan. Ja tuo pääsee iskee sitten tähän taas tuo Aron Jan kiinni. Ja me nähdään tässä kyllä, että siinä niin kuin, tavallaan asenne on se, joka tappaa Topalovin. Eli tässä on siis mustilla on, valkeilla on Topalov ja mustilla on Aron Jan. C4, ratsu F6, ratsu C3, E5, ratsu F3, ratsu C6, eli nyt on se neliratsupeli, ja G3, lähetti B4, lähetti G2, musta tornittaa, ja yllättäen valkea pelaa tämmöisen siellä kuin ratsu D5. Mitä mieltä Harjo on tosta? En mä pysty mitään sanoa muuta kuin, että kyllä sitä joskus suositaan. No toihan on vähän niin kuin Grünfeldia pelaa. Siis en mä siihen vertais, mutta just englantilaisessa pelissä tässä on siis se juju, että jos vaihtaa ratsut, niin toi C6 ratsu on uhattuna ja E5 sotilas on sen jälkeen aika vaarassa, että tässä melkein mustan on pakko vaihtaa lähetillä. Ja ratsu pääsi hyvän keskiluuttuun. Joo. No tähän tuli vastaukseksi noin lähti C5 ehkä. Hetkinen. Tai lähti A5 sen tien. E4 mustalla. Jaa, mielenkiintoista. Se oli aika hyvä veto. Tää on musta, mä oon yleensä kirjoittelisi joku tämmöisen ansaa. Ja tulee valkeille pirullisia vaikeuksia. Mihinkä sä toi lähetti sen ratsun kanssa lähetti? No G5 mä laittaisin sen. Minä kyllä laitoinkin, mutta tää meni sitten H4 meni Topalle. Siis siinä on kyllä nyt se, että ratsu G5 niin kun lyödään tuonne D5, niin daami katsoo sinne G5, ettei se oikeastaan voi mennä sinne. Niin. Että sen täytyy mennä suojatuun H4. Se on nyt vähän niin kuin pois pelistä sitten vähän näin. No siinä on F-piirissä heti näkyviä ja nyt siellä on kuitenkin E4 on heti suissa. Ratsu vaihtoi ja lähti E4 ja sitten taas hevonen pääsee jonnekin. Joo. No niin, musta pelasi eli toi Aron Jan D6. Sitten kehityssiirto. Antaa sotilaan. Ei se vielä anna mitään. Eiks anna? Ei. Eiks voi ratsu ja sotilaan? Ei kun lähti lyö sotilaan. Mun mielestä valkeilla on yksi nappi enemmän. Joo, kyllä se näin kyllä meni, mutta se ei näytä pelaa. Se voi olla jotain erikoista. Niin, taikka neilumassa. Mä luulen, että siinä on aika vaarallinen paikka tietossa. On tavallaan vaarallinen. Kato, siihen saa kauhean paineen toinen ja kakkoseen yhtäkkiä. Ja ratsun saa tuonne. Ei, vaan ratsu lähti F3 suojaan. Joo. Mutta nyt on, hei, mikä on G5? Tämä on suussa. Mikä on G5? G5, kerro nyt, kato. Niin, ei se voi mennä F3. Se täytyy mennä jollakin muualle. Siinä voisi mennä. Olisiko pitänyt lyödä heti? Ehkä jopa lyödä C6. Silloin kyllä mustalla on peliä. Tai lähetti tuorkkeen 4 ja sekin on kova. Ei kun toi on näyttää ilmuttavalta. Ei se. Tämä on kuitenkin mahdollinen kuunnelma. T6 okei, noustan sen. Ei kannata, valkeen ei kannata löydä. Joo, se torni oli kai siellä F8 vielä. Hetkinen, nyt sitten tuli, joo, D6. Ja nyt ratsu lyö P4. Ja ratsu lyö sen ratsun siitä pois sitten heti perään.
Eli tämä on se kuvio, mikä on Grünbergissä. Periaatteessa musta uhkaa G5:llä voittaa ihan. Eikö vaan? Kyllä. Ratsulla ei ole paikkaa lehtää. No tää heitti Topalo heitti A3, josta ratsua pois siitä. Ja tuo meni C6. Joo, C6 palassa. Ja se ratsu edelleen suuri huomioidessa. Nyt Topalo pelasi D3. Joo, nyt se ottaa sen G5 suurun. Siis Davi3, eikö vaan? Davi3, joo. Ei se pelannut sitä. Pelas D5, tää Aronian. Se on vähän kehitysetua mustilla. Valkee tornetti. Ja nyt musta löi tuon D3 tuolla sotilaalla. Ja nyt toivottavasti daamilla se tuo Topalo. Niin kuin niin, että se oli virhe tässä kuitenkin. Se ei se ollut varmaan ratkaiseva virhe, tai Renavi D3, vaan... Ilmeisesti sotilaalla olisi ollut parempi. Olisi ollut parempi ottaa sillä, koska... Kuitenkin jää lähetti parempi. Niin, että toi C4 sotilas on jotain jokin, mutta tukijalkaa tuossa. Olisiko tämä edes huonompi valkeinen onnantaa?